tämmöistä jotain niinku punk-tyyppistä musiikkia, kun mietin, mikä joku inhokikappale, niin sulla ei ollut mitään biisiä, vaan kuten niinku tyylilaji tavallaan. Miksi tämmönen räminä tai tämmönen sekoilu ärsyttää? Ehkä ärsyttää on vähän rankka sana, ei mulla varsinaisesti... Älä nyt rupee pehmentelemään yhtään, kyllä se nyt ärsyttää. Sovitaan se. Sovitaan. Ei, miksi ärsyttää? Miksi semmonen ärsyttää? En tiedä, joku tyyli tai joku juttu vaan ei ole. Minä en halua kuunnella sitä. Just niin. Kuuntelemaan, mutta tämä on lyhyt biisi. Sitten se saattaa olla yhtäkkiä takia sun lempibiisi, sitä ei tiedä. Mitä on sykeä, katsotaan paljon, tässä on ensin